Tämä mänty on naapurin tontilla, se ei kuulu tarjoukseen, mutta hyvä jättää. Tarjous vielä kerran. Tää on tuuliherkkä toispuoleinen mänty, niin kuin näkyy. Ja tästä tää sisempi mänty, joka osittain näyttäisi tulevan talon katolle, eli ne joudutaan niin kuin nostolava hommana tai kiipiä hommana. Sitten noin 2 koivua, mitkä tuossa on, ja sitten tää rinteessä oleva mänty, jonka kanssa oksat on tulossa talon katolle ja lievästi vääntynyt latvasta. Toi nyt tässä ei oikein taida, tähän ei oikein taida nostolavalla. Että tää on sen verran, tää täytyy katsoa tarkkaa mitat. On mennään sen verran kaponen kulma ja lähtee nousee rinne. Taas katso vielä. Ja täältä. Ja tässä oli sitten tää aika spirullinen mänty, joka mittaa on semmonen 3-40 metriä sitä luokkaa ja ikää yli 100 vuotta. Tästä pitäisi tehdä tarjoukset. Näitä on siis 2 tämän puolen mäntyä, sitten noin 2 koivua ja sitten tuo 1 mänty tuolla tuo.